Iloiset ja elävät värit sujuvoittaa ja hyvät opasteet auttaa meidän asiakkaita täällä ympärivuorokautisessa palveluasumisessa. Olen Mira Ruusunen, Norlandian hoiva-asumisen liiketoimintajohtaja. Avaamme vuoden alussa tänne Satamatien palvelukortteliin sekä ympärivuorokautista hoivaa että kevyempää yhteisöllistä asumista tarjoavan Norlandia Toppilan Salmen. Monipuolisen, ikäihmisille suunnitellun hoivakotimme tilat alkaa olla loppusuoralla, viimeisiä silauksia vaille valmiit. Kaikki meidän kerrokset ovat erivärisiä ja niissä on yhtenäinen rakenne, mikä helpottaa tilojen hahmottamista. Esimerkiksi meidän yhteisistä olohuoneista lähtee siivet, joiden varrella viihtyisät ja esteettömät asukkaiden omat huoneet sijaitsevat. Valokuvat ja muut opasteet ohjaa kulkemista ja raikkaat värit piristää arkea. Tilat ovat hyvin kotoisia ja kaikki kalusteet ovat sellaisia, että ne voi löytyä kenen tahansa kodista. Mistä vain. On takkahuone, saunatilat, kuntosali sekä erikseen tilat fysioterapeutille. Henkilökunnan tilat ja kaikki tukitilat on täällä erityisen onnistuneita. Me tarjotaan asukkaille myös kaikki arjen kattavat palvelut siivouksesta, aterioihin ja kotihoitoon. Me järjestetään monipuolisesti yhteistä tekemistä asukkaiden toiveiden mukaan. Tänne samaan palvelukortteliin avataan myös päiväkoti, jonka lasten kanssa me päästään viettämään yhdessä kiireetöntä ja antoisaa arkea. Ulkopihat ovat yhteydessä toisiin ja pihoille saadaan myös erilaisia välineitä, joita me kaikki voidaan käyttää. Pihoille tulee myös runsaasti tilaa erilaisille istutuksille ja hyötypuutarhalle. Avaamme tähän samaan palvelukortteliin myös koirapäiväkodin, jonka karvaisten kavereiden seurasta hoivakodin asukkaat pääsee myös nauttimaan.